Mennään tuosta. Tällä kiertolta kiertää, niin tuosta pääsee oikoseen. Lähdemme iltaretkelle. Tänne tunturiin päin. Olipas kevyt riippu. Ei ole kuin kameraa. Handicamia. Drone. Ja jotakin pientä. Seurataan tätä. Tänne mennään ensin tuon uron sinne. Uron tuota niin vasenta puolta. Mennään sillan yli. Sitä noustaan tuonne. Ei, tunturiin. Siellä on semmonen järvi, mistä tämä lähti. Puru. Käydään siellä. Hieno tää puu tuossa. Juuret vähän jäänyt ilmaan roikkumaan. Osa juurista on. Joo. Eräjorma menee. Joo, mä katson vähän tätä. Yltääkö? Joo. Näin korkealle. Onhan sillä ikää. Oi. Onko sitä oksaa? Ei. Oksaa? Ei. Onko se vielä sitä oksaa? Vaikka kuinka yrittää venettää? Kata kuo. Kuinka yrittää venettää? Tuolla on tuolla monta, monta sitä on luotta. 300. Kato 400. Tuota, kato tuota oksaa, tuota paksua. Tuolla on 400. Kato. Ni. Siellä on räppikävä. Sitähän sanoo sen aina. Lemmenjokeen virtaa tämä, niin on se puroita vai joki vai mikä tää on. Kartasta kun katsoo, en yhtään tiedä, että miten hän kyllä sen tietysti näkee, kun se tulee tuota korkealta, että se on. Tietenkin jos päästä pitkän matkaan, mutta se ei pääsi järvelle. Pääsen tietenkin kartasta katsoa, niin se tulee tuolta ylältä virtaan. Siinä on kova virtaus, mutta kun en tiedä sitä, miten leveä se. Olipas mahtava vesikirja. Onko tämä joku joki on? Mä luulin, että tää on joku semmonen uropahane. Voitte tiiä.
täydellinen leiripaikka. Mikään kaivos ei tule. Joo, toivon mukaan. Tuolta tultiin. Tässä on hakattu. Tämmöisiä kantoja näkyy. Semmoinen aukko. Linja hakattu tuosta. Tiedä mitä varten. Sitten jatketaan tässä. Tässä on ollut koko aika polku tonne järvelle päin. Joen tää puron vertta. Tässä tulee tämmönen kosteampi paikka. Katsotaan jatkuuko tää polku tästä. Hirvi tuolla suolaisessa laidassa. Jostakin miehestä. Siitä menee polku tuosta. Hyttysiä täällä ainakin. Tässä on tää suolaitainen. Hyttysiä riittää ja muutama paarma ja mäkäräisiä, mutta ei haetaks asti myrkkyä tottelua. Lähetään takaisin päin. Katsotaan paljonko me ollaan tultu. Kolme pistettä seitsemän kilometriä. Tunti. 8 minuuttia, 26 minuuttia. Niin, sen takia pitää lähteä. Tulee kohtaan nälkä, niin ruoka-aika. No rivakammin menee takaisin, kun me ollaan tuossa kateltu tuo jo joki tai puro, mikä se on. Näkeen puolen tuntia. Tuossa kopteria lennätin tuossa jo. Tulee nälkä. Joo, ihan selviä kullanhuudonta ränne. Nämä kaksi tässä, mutta mitähän nämä, näillä on tehty jotakin liittyen siihen. Kullanhuudonta.
Niin sitten jotain katsot joen ylityksiä tai jotain niin. No en tiedä. Niin kuin jos noihin. En tiedä. Apuvälineitä. Onko vaan polttopuita? No, en tiedä. Näyttäisikö ihan halkoja? Joo, varmaan halkoja vaan. Kelosta. Kelosta. Ei, mutta niin kuin, jos sinä tässä kato huurtunut kultaa, niin tarvii turet tehdä. Ja... Niin, no, ei näytä kukaan täältä kauaksi. Hei... En tiedä. Mitä vielä? Täällä ollaan eri paikalla ja syö. Syö vätkytetään makaronia ja jauhelia kastikin. Tosi hyvä. On kyllä hyvä. Viimeisen päälle. Täällä on nyt tungosta. Täällä on tuolla pari riippumattoa ja tässä on yksi teltta tuossa. Ja ihan hieno leiri paikka. Meillä on paras telttapaikka tässä. Tässä ei hirveästi ole näitä telttapaikkoja hyviä. Tasaisia. Telttapaikkoja. Oh, ei ole.